tässä. Tämän päivän lähetyksen, suoraan lähetyksen, saapuu vieraaksi malli Karita Tykkä, PP Salli Koskinen sekä herra Vares Antti Reini. Sen lisäksi meillä on mukana olympiatason purjehtijat Mikaela Wolf sekä sen uusi kippari Niki Blessar sekä stuntissa kylmä hermonen Martin Aitalehti. Musa vieraana Happo Radio ja nyt kannattaa laittaa Twitteri laulamaan hashtagillä MTV Posse, niin saatte selville, että mitenkä Stunt Freaks Team ja Motskari liittyy tähän lähetykseen. Siitä myöhemmin lisää, tää on Posse! Sun olisi pitänyt kyllä seivata. Ja olisit voinut ajaa parraa. Tää on tosi siisti.